No, Mikko, mites kesä on mennyt? Oikein hyvin, kiitos, on mennyt. Että, vähän huilattiin, kun kausi loppui ja sen jälkeen ollaan treenattu tähän pisteeseen asti. Ja ensi viikolla olisi lähtö sitten kohti Jenkkiä taas. Minkälaisiin tavoitteisiin sinne nyt sitten lähdetään? Toinen kausi alkaa, varmasti olet valmiimpi pelaaja. Kyllä joo, että viime vuonna näki mitä se touhu siellä on ja kuinka kovaa peliä se siellä on. Että, valmiina pitää olla ja se tulee varmasti auttaa. Ja kyllä mä lähden, että mä sillä mielellä, että mä paikan siitä joukkueesta saan ja se on se mun ensisijainen tavoite ja sitten totta kai, että joukkue pärjää. No, minkälaisia on ollut tässä kesällä reeneissä? Onkin näköisiä painopisteitä, onko voimaa hankittu lisää, kun sä oot saanut luistelua, minkälaista meininkiä? No vähän erilaista mitä aikaisemmin, että vähän muuttanut treeniä, juttuja, vähän uusia juttuja tullut, että vähän uusia virikkeitä ja sitä kautta varmaan ehkä vähän uutta tulee tuohon peliinkin. Ja ei mitään, vähän aika monipuolisesti, mutta totta kai ne mun jutut, että luistelua pitää parantaa ja pitää pystyä kamppailemaan kulmissa, että ne on ne isoimmat asiat kuitenkin, missä mun pitää olla parempi. Sanoit, että tavoite ottaa tietenkin paikka Wildissa, mites sitten esimerkiksi Sotsi, olympialaiset? No totta kai se olisi hieno siellä olla ja se riippuu ja siitä, että mitä paremmin pelaat, niin sitä paremmat mahdollisuudet sulla sitten on siellä olla, mutta se näkee sitten, mikä ikinä se joukkue siellä tulee olemaankaan, niin varmasti paras sen hetkinen maajoukkue. No, sä oot käyttänyt Nordforsin tuotteita useammankin kauden tässä näin. Minkälaisia kokemuksia, mitä tuotteita lähinnä niistä käytät ja miksi ja minkälaisia tuntemuksia tuotteista? No on tässä pitkään jo käytetty ja no, totta kai palautusjuomat vähän erityyppisille treeneille, niin sieltä löytyy. Ja ehkä mun mielestä se kaikkein, mitä mulle tulee eniten käytettyä vielä, on nämä tankkausjuomat, millä saa tarvittavat, kun paljon pelataan ja matkustetaan, niin saa tarvittavat suolot ja muutenkin kropa taas nesteytyksen kuntoon, että pystyy treenaamaan ja pelaamaan hyvällä tasolla. Kuinka iso asia se muuten on tuolla, vaikka NHL-pelejä on tosiaan paljon ja matkustamisesta? No onhan se iso asia, se että se ravinto on, kun siellä ei hirveästi kerkeä treenaamaan, koska matkustetaan ja pelataan paljon, niin kaikki tankkaukset ja kaikki pitää olla ihan viimeisen päälle kunnossa. Että se on niin kova sarja, että pienet asiat kun tekee oikein, niin niistä kasvaa sitten iso juttu. Onko sun ravintopuoli täällä nyt esimerkiksi kesän aikaa, kuinka tarkkaa pidätkin tai pidät huolta siitä? No kyllä mä pidän aika ihan hyvin huolta, että tässä itse asiassa viimeisen vuoden pari aikana on oppinut ravinnosta paljon ja tietää vähän mistä oma kroppa tykkää ja niin poispäin, että kyllä sitä tulee itse asiassa katsottua aika paljonkin, että totta kai joskus pitää herkutella ja ottaa vähän jotain erilaisempaa ruokaa, mutta kyllä näin niin yleisesti niin aika tarkkaan kuitenkin katsotaan. Antaisitko Junnulle jonkinnäköisiä ohjeita, niin kuin, että kun sitä ravintopuolella nesteytyspuolelta? No, ehkä iso asia mitä mä voin sanoa niille, jos liikkuu paljon, niin kuin mulla oli pienenä tai tosi monella, että liikkuu paljon ja pelaa ja touhua, niin kaikki iso asia, että syö. Syö paljon, että totta kai koittaa terveellisesti syödä, mutta syö vaan ja juo. Että se energiamäärä, mitä silloin kuluttaa, se on ihan valtava ja siihen tarvitaan ruokaa, että jaksaa. Että se on se iso viesti, minkä mä voin lähettää. Just näin, ja Nordforsin tuotteessa näähän on puhtaata ja Hakkaraisen Harri urheilulääkärin niin kuin kehittämät ja sopii myös sillä lailla Junnulle, että totta kai se perusruokavalio kuntoon, mutta sitten niin kuin sanoit, niin energiankulutus on valtava ja pituuskasvu ja näin, että varmasti voisi ottaa niin kuin tämä harkinta, että käyttäisi ravintolisiäkin siihen. No totta kai, varsinkin jos treenaa paljon ja liikkuu paljon, niin tarvittaessa kyllä ja treeninkin jälkeen, kun ottaa jonkun pikku palautusjuoman, niin se auttaa taas seuraavaan päivään ja mahdollistaa sen treenaamisen uudestaan. Mutta tärkeä asia on se ihan normaali ruoka, että sitä muistaa ja pystyy vetämään. Niin, ja sitten otetaan näitä tarvittaessa lisäksi. Kuinka tärkeä juttu sulle on se, että Nordforsin tuotteet on suomalaisia, taatusti puhtaita ja myös toimivia? No totta kai se on iso juttu ja suomalaisia ollaan, niin koetaan vielä viestiä maailmallekin. Okei. Okay. Do you have any greetings to Wild fans? I'm just looking forward to next season and let's see what happens. You are ready? I will be ready, for sure. Okay, thanks. Thank you.